Tervetuloa Puheenai-podcastiin ja tänään meillä on aiheena Yhdysvaltain politiikka ja me ollaan tänne vieraaksi filosofian tohtori Markus Kantola. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo ja tänään etenkin otetaan vähän tämmöistä johtamistieteellistä näkökulmaa, koska itse oot johtamista opetat yliopistolla ja oot myöskin tähän Yhdysvaltain politiikkaan tavallaan lähestynyt tätä kautta. Sulta on useampikin tietokirja ilmestynyt ja kaksi eikö käsittelee Yhdysvaltoja? Joo, kyllä. Joo, niin. Mutta voitaisiin lähteä tähän jaksoon, niin saada kuulijoille myös vähän pohjaa, niin sun väikkäristä. Ja mitä, mitä sä tutkit väitöskirjassa? No joo, mun väitöskirja käsitteli Bill Clintonin johtamistaitoja. Bill Clintonin presidentti, kummallakin presidentti kaudella tuossa 1990-luvulla. Ja oikeastaan se pääasiallinen kiinnostus mulla oli siinä se, että, että kuinka paljon presidentin johtamistaidoilla itse asiassa on niin kuin vaikutusta siihen, että kuinka paljon esimerkiksi joku, joku, kuinka hyvin joku lakiesitys etenee Yhdysvaltojen kongressissa tai, tai kuinka paljon niin kuin presidentti saa tälleen niin kansankielisesti sanottuna niin sulkia, niin itselleen niin saavutuksia itselleen. Ja sitten mä vertasin tavallaan sitä, että, että, mikä on näiden tai Bill Clintonin taitojen merkitys versus sitten tämmöisten tekijöiden, kun, esimerkiksi se, että, että mikä on kongressissa painosuhde, että onko siellä, onko siellä enemmistö presidentin omalla puolueella, tai onko muita tekijöitä oli tämmöistä, että onko hyvä, hyvä niin kuin taloustilanne tai, tai, tai tämän tapaisia juttuja. Et, et suomeksi sanottuna siinä haetaan niin kuin tätä vanhaa, vanhaa jo, jo tota ainakin 1800-luvun lopulta asti pohdittua kysymystä, että, että tekevätkö johtajat historian vai, vai tota, onko johtajat vain ikään kuin historian, ajopuinta, ketkä osuu sitten vaan oikeassa, oikeassa ajassa oikeaan paikkaan. Kyllä ja myöskin varmasti siihen tulee näkökulma tätä tota kautta, että kenellä on valta. Mm. Että jos, jos tulee tuloksia, että vaikkapa nyt sitten presidenttiä tutkitaan, niin että hänen taidot olisi hyvin merkittävässä roolissa suuntaan tai toiseen, niin silloinhan se antaisi viitteitä, että siellä presidentin ja, ja siinä positiossa on jotain sellaista valtaa, että hänen toimintansa todella vaikuttaa asioihin, että se ei ole vain sellainen ikään kuin ää, joku palikka, mikä voi korota kenellä tahansa. Miten, kiinnostaa siis vähän vielä tuohon tutkimuksen pureutun, niin millaisista siis lähteistä sä tuossa sait aineistoa, kun va, tuskin ehkä Clintonin työhuoneisiin ja muihin avautuportit portit? No mulla oli aika, yritin ottaa aika, aika laajan lähdeaineiston, että et paljon oli tietysti mulla oli, mulla oli tota satoja yhdysvaltalaisia niin kuin sanomalehtiä, mitä, mitä julkaistiin 1990-luvulla, missä kommentoitiin juuri näitä eri, eri tekijöitä sy, syitä sille, että miksei joku Clintonin esitys esimerkiksi edennyt kongressissa tai tämän tyyppistä juttua. Ja, ja sitten oli, oli tietysti Bill Clintonin hallinnon entisten työntekijöiden muistelmia oli ja, ja sitten ihan tuolla, tuolla, Bill Clintonin arkistossakin, niin, niin sieltä sitten jonkin verran semmoista semmoisia tavallaan taustamuistioita, mitä Bill Clintonille kerrottiin, että, että mi, mi, minkä takia joku hänen ikään kuin esityksensä ei etene ja, ja mitä on semmoisia tekijöitä, mikä siihen voi vaikuttaa ja, ja niissä aika niinku realistisesti näkee tai pääsee sen presidentin pään sisälle ja näkee, että kuinka, kuinka vaikea se itse asiassa se, se, se presidentin työ on, että kuinka paljon sulle tulee tietoa ja ristiriitaista tietoa ja ja sitten se joutuu tekemään valintoja, mitkä, mitkä sitten aina ikään kuin on. on tota, varmaan helposti tulee sellainen olo, että et, et se on vähän sellaista hapuilua, että et, et paljon tehdään päätöksiä ja mistään ne voi oikein täysin varma että meneekö oikein vai ei. Millaisia tuloksia sun tutkimuksesta tuli? No, se on. Tämä on tietysti vaikea, vaikea mitata, eikä muulla ollut tarkoituskaan oikeastaan sille kvantifioida, että voitaisiin sanoa, että tämä tekijä nyt oli, oli erityisen merkityksellinen ja, ja, tämä tekijä taas ei. Että se oli vähän ehkä tämmöinen kartoittava, että näkee vähän, että miten, mitä, ne tekijät on ja mikä niiden tekijöiden niin tavallaan yhteispeli on. Että, et millä tavalla joku kongressin koostumus pakottaa presidentti tietyllä tavalla johtamaan, johtamaan ja, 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 tämän tyyppisiä asioita. Et, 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 että se on ehkä vähän semmoinen, voi, miten se voisi sanoa, tylsän kuuloinenkin lopputulos, mutta, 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 ja ehkä vähän nyt ei niin hirveän yllättävää, mutta, mutta, kumminkin ehkä se perimmäinen lopputulos oli, että, että kummallakin näillä tekijöillä on ikään kuin merkitystä, että kumpika tekijä yksin ei, ei selitä, että vaikka, vaikka pistettäisiin kuinka taitava tuo presidentti kuinka hyviä olosuhteisiin, niin ei se, ei se menesty. Mutta sitten taas kolikon kääntöpuoli on se, että vaikka pistettäisiin kuinka taitava johtamistaidoltaan, taitava presidentti, presidentti, niin erittäin huonoihin olosuhteisiin, joku suuri, suuri tota, lama tai, tai, jotain vastaavaa, niin myöskin silloin onnistumismahdollisuudet on, on pienet. Mm. Ja tästähän voisi sitten johtaa sen ajatuksen, että Yhdysvaltain presidentin onnistumista ei voida suoraan mitata sen perusteella, että miten hänen vaalikausi on mennyt tai millaiseen jamaan hän on Yhdysvallat saanut, saanut koskaan, eikö näin? Joo, ja tämä on sellainen yleisö, sellainen, sellainen tutkijoille oikeastaan jo kymmenen vuosia ajan painottanut, painottanut seikkaa. Esimerkiksi just tämä talous, mikä niin kuin vuodesta toiseen aina kun on presidentinvaalit, niin se on jälleen kerran tänäkin vuonna se numero yksi kysymys, millä arvioidaan sitä, että että kuinka hyvin presidentti on menestynyt, se, että kuinka hyvin taloudella on mennyt ja tutkimus tutkimuksen perään niin kuin osoittaa sen, että presidentillä on oikeastaan todella pieni pieni niin kuin vaikutus siihen makrotalouden talouden niin kuin asioihin. Että se on enemmänkin sellaista tilkitsemistä ja pientä hienosäätöä, mutta, mutta ei, ei, ei presidentillä tavallaan ole semmoista valtaa ja, ja kykyä, että ellei ole jotenkin ihan erityislaatuiset olosuhteet, niin, niin olla, olla jonkinlainen talouden tämmöinen supermoottori, kuka pystyy, pystyy tekemään jotain suuria. Hmm. Kenelle sä sanoisit, että on sitten Yhdysvalloissa talouteen valtaa? Nouseeko sieltä joitain tahoja, joilla olisi jopa enemmän valtaa kuin presidentille? No se varmaan vähän riippuu, riippuu tuota aikakaudestakin, että voidaan ajatella, että 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alussa oli erityisesti tämmöisiä, siihen aikaan käytettiin tämmöistä termiä kuin rosvoparoni, eli tämmöisiä, mitä nyt kaikki on historian lukenut, Andrew Carnage ja, John D. Rockefeller ja tämmöisiä suuria, suuria niinku teollisuusmagnaatteja, kenellä oli niinku hyvin suuri, suuri valta valta, valta tota, jossain tilanteessa ja, tai siinä tilanteessa. Ja, ja sitten taas toisaalta voidaan ajatella, että esimerkiksi Reaganin presidentin kauden alussa 1980-luvun ensimmäisenä vuosina, niin, niin tota, keskuspankin pääjohtaja Paul Walkerilla, kenet oli hänen Reaganin edeltäjä Jimmy Carter nimittänyt, niin, niin hänen oikeastaan sillä korkopolitiikalla niin se, se oikeastaan ajoi myöskin sitä Reaganin talouspolitiikkaa, eli niin kun Volker nosti, teki päätöksen, että hän nosti korkoja oikein reippaasti yli, ylös, niin, syntyi niin, tota, synty, synty tota, sitten lama ja siinä Reaganin ensimmäisen presidentin kauden alussa, ja mikä, mikä sitten pakotti Reaganin nostamaan, nostamaan, veroja ja, ja, muuttamaan aika, aika tavallakin sitä talouspolitiikasta sitä linjaa, mitä hän oli itse, itte kaavaillut. Et, et se on varmaan vähän niin kuin aika, aika, paikka riippuvaisia, että et kenellä missäkin tilanteessa on sitten siihen talouteen se keskeisin valta. Mm. Jos miettii osakemarkkinoiden toimintaa, niin on itse pannut sen merkille, että just nämä keskuspankin tämmöiset koronnostot, ne tuntuu olevan hetkiä, mitä ikään kuin eniten aina odotetaan jännityksellä. Ja se, että mihin suuntaan keskuspankki sitä korkoa siirtää, että onko se nyt sitten, yleensä se on, joko, joko pidetään paikallaan tai sitten nostetaan tai lasketaan ehkä maksimissaan puoli yksikköä, mitä se on se liike tavallaan sinänsä pieni, mutta nämä tuntuu olevan semmoisia, missä sitten markkina saattaa ottaakin isoja hyppäyksiä johonkin suuntaan, kun taas sitten, no ehkä Yhdysvaltain presidentinvaalit voi tässä poikkeus, että ne on niin merkittävä, mutta esimerkiksi vaikka mikään Euroopan minkään maan presidentinvaalit, niin eivät tunnu markkinoiden suuntaan niin vaikuttava juuri ollenkaan. Niin tuosta taas voisi johtaa sen ajatuksen, että okei, okay, onko keskuspankki sitten se taho tai instituutio, jolla on sitten kuitenkin eniten valtaa, jos se on se, mitä markkinat ikään kuin seuraa eniten. Niin ja sekin on ehkä ajattelisin, että se on vähän kanssa aika, aika sidonnainen, että, että, että miten tämä keskuspankkien valta, valta muodostui näin suureksi esimerkiksi Yhdysvalloissa on 70-luvulla ja, ja 1980-luvulla ja alussa ja sitten sen jälkeenkin oli nimenomaan just näitä nämä 70-luvun talousongelmat, eli, eli, pääasiassa nyt inflaatio, ja mikä nyt on, ajatellaan yleensä, että se on keskuspankin semmoinen päämandaatti, inflaation, inflaation tota, hillitseminen, että tavallaan näillä edeltävinä vuosikymmeninä 60-50-luvulla niin se keskuspankin rooli ehkä siinä taloudessa ei ollut niin merkittävä, koska, koska tavallaan taloudella meni hyvin eikä, eikä sitä keskuspankkia ikään kuin tarvittu, Tämmöiseksi, tämmöiseksi yhteiskuntapolitiikan välineeksi ja, ja ratkomaan tämmöisiä talouspoliittisia, makrotalouspoliittisia ongelmia. Sanoisitko sä, että tämä on näissä meneillään olevis vaaleissa merkittävä kysymys, tämmöinen keskuspankin rooli ja nimenomaan tämä rahapolitiikan aktiivisuus, että, että luodaan rahaa ja harjoitetaan, harjoitetaan aktiivista politiikkaa, niin sanoisitko että se on merkittävä näissä vaaleissa? Kysymys. No kyllä se sitä kautta, että se inflaatio nyt edelleen, edelleen tavallaan nostaa sieltä ikään kuin päätään jatkuvasti ja, ja, ja erityisesti monessa näistä vaan eli osavaltiossa just toi New York Times oli juttu siitä, että Nevada, mikä nyt on viime, viime vuodet, vuodet tuota, tai vuosikymmenet niin demokraattien tämmöinen hyvin vahva, vahva alue, niin nyt sitten viimeisen, nyt viimeisen, viiden vuoden aikana, niin asuntojen hinnat on, onko tullut 50 prosenttia sen New York Timesin jutun mukaan, niin lisää hintaa. Ja, ja tämä on sitten taas, taas tuota, tavallaan niin hinnoitellut monet ihmiset sieltä asuntomarkkinoilta pois. Ja, ja sitten tämmöisessä tilanteessa, niin tietysti kun on kyse vaan kieliosavaltiosta, niin sekä Trump että Harris ratsastaa paikalle ja, ja kumpikin ehdottaa erinäköisiä erinäköisiä keinoja, millä tähän inflaatioon voitaisiin voitais puuttua. Mutta mut ehkä näissäkin nyt ehdotuksissa, niin ehkä tällä kertaa ei niinkään. Et mulla on semmoinen jotenkin muistikuva, että silloin, silloin tota 16 ja 2020, niin Trumpkin enemmän puhuu tästä, että että nyt täytyy saada keskuspankki ikään kuin kuriin ja, ja tota, tukemaan tietynlaista politiikkaa. Nytkin, nyt mun mielestä on ehkä ollut, ollut vähän erilaisia niin kun, ehdotuksia, että millä tähän inflaatio-ongelmaan voisi, voisi tota, puuttua, mutta mut totta kai se keskuspankki koko ajan ja, ja mitä se tekee ja siihen yritetään niin kuin vaikuttaa myöskin poliittisten päättäjien taso, taholta ja ehdokkaiden tasolta. Ei, ei sille nyt suoraan, että, että ikään kuin annettaisiin tai ukaaseja, vaan semmosia, semmoisella yleisen keskustelun, keskusteluun vaikuttamalla. Se mä ainakin huomannut viestinnässä täällä niin J.D. Vance ja Elon Musk niin tältä akselilta semmoista tavallaan pilailua ja semmoista herättelyä ikään kuin, ihmisille siitä, että velkavuori kasvaa niin kuin, nopeammin suunnilleen kuin mikään muu tässä maassa. Ja onko niin kuin, vähän semmoista, että luodaan semmoista savuverhoa tai hämmennysverhoa, että onko rahalla oikeasti mitään arvoa. Ja tavallaan saada, yritetään saada, saada, ihmiset kyseenalaistaa sitä systeemiä. Niin tuommoista ainakin viestinnässä on tullut jonkun verran vastaan. Joo, joo. Et, Mä en tiedä, meneekö se niin, että nimenomaan republikaanit on sitten ollut kriittisempiä tätä ää, nimenomaan tämmöisen aktiivisen rahapolitiikan rooliin kohtaan, kun sitten demokraatit olisi enemmän ollut suotuisampia semmoisella, tehdä, että tehdään aktiivista finanssia ja rahapolitiikkaa. No, no perinteisesti silloin 80-luvulta 80 oikeastaan ja, tota, ja 70-luvulta, kun Milton Friedman tämän monetaristi sen, sen – tota, rahapolitiikan linjan ikään kuin toi, toi tämmöiseen niin populaarin tietoisuuteen, niin on ehkä ajateltu sillä tavalla, että republikaanit on, on enemmän, enemmän niin kuin tämmöisen, tämmöisen niin kuin rahapolitiikan kautta tapahtuvan talouden jonkinlaisen hienosäädön kannattajia ja sitten tota, demokraatit on enemmän tämmöisen kiinsiläisen aktiivisen talouspolitiikan kannattajia. Mutta nämäkin nyt on vähän mennyt viime vuosina, vuosina Trumpin aikanakin, niin kyllähän Trump on aika, aika, aika välillä tullut aika radikaalejakin ehdotuksia. Hän on aika semmoisia suoraviivaisiakin, että valtion pitäisi puuttua, pitää tehtä, tehdä jossain paikkakunnalla ja sun muuta. Että nämäkin roolit on mennyt vähän, vähän niin ristiin. Et jos ajatellaan vielä 20 vuotta sitten, niin semmoisia jotakin ehdotuksia, mitä Trump on nyt tehnyt, missä valtio aika aktiivisestikin ottaa osaa osa erilaisten niin kuin tulleen sun muiden kautta, niin, niin talouden toimintaan niin olisi ollut ehkä republikaanille ehdokkaille vielä paljon niin kuin vieraampia. Että nämä nämä puolueittenkin vähän, vähän niin kuin kannat ja linjat niin elää, elää ajan mukana ja sitten vähän tietysti siinä on sekin, että reagoidaan siihen, että mitä se toinen osapuoli esittää ja jos toinen osapuoli esittää jonkinlaista talouspolitiikkaa, niin sitten ikään kuin ollaan pakotettu ja tarjoamaan sille jonkinlainen vaihtoehto. Ja sitä kautta tämä menee vähän tämmöisessä kissa- ja hiiri, hiirileikiksi että talouspolitiikankin osalta Oletko nyt huomannut tässä kissa- ja hiirileikissä semmoista, että jompikumpi näistä puolueista olisi ollut selvästi se aktiivinen osapuoli ja toinen reagoiva? Jos olet seurannut vaikka tätä käynnissä olevaa kampanjaa nyt, että kummalla on ollut aloite No kyllä mä ehkä semmoinen yleistuntuma on ollut, että Trump, Trump on oikein enemmän ollut se, se aloitteen tekijä. No tässäkin varmaan yksittäisten kysymysten kohdalla on, on eroja, mutta jos ajatellaan nyt esimerkiksi tämä, mistä paljon julkisuudessa on ollut että tämä, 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 tämä tippien, että et, et, niitä ei pitäisi niin kuin laskea, laskea tota verotuksen piiristä, niin kyllähän se oli Trump, ketä ensimmäisenä tämän, tämän, tämän esitti ja ja sitten tota, Harris esitti se sen jälkeen myöskin kanssa sen. Ja, ja sitten toisaalta taas, mikä, mikä, Trumpin ensimmäisellä presidentin kaudella oli jo tämä, tämä tullipolitiikka ja, ja tämä niin kuin tiukka, tiukka, ote Kiinan suhteen, niin kyllähän hän on sitäkin keskustelua aika pitkälle vetänyt ja sitten muut on ikään kuin siihen, siihen joutunut tota, reagoimaan. Et mun mielestä Härisin linja on ollut muutenkin kautta linjaa vähän semmoinen varovaisempi ja, hän ei, hän ei niin kuin ole semmoisia kovin räväköitä avauksia noin yleensäkään tehnyt, että. Mm, on tietysti se, voi sanoa taakka tuossa suhteessa nimenomaan, että koska nyt on ollut demokraatit vallassa, mm. niin silloin ei ole sitä mahdollisuutta, että suoraan hyökkäisi nyky, nykyistä politiikkaa vastaan. Mm. Trumpilla taas on, on ikään kuin se työkalupakki käytössä, että kaikki mikä nykytilassa on pielessä, niin voidaan aika helposti kääntää viestinnässä demokraattien syyksi, koska demokraatit on nyt istunut siellä valkoisessa talossa. Joo, ja siinä on tietysti aina se, että, että jos häris nyt esittää jotakin, niin kuin just, just tämä, tämä tota, kysymys, tota, sen hyvin osoittaa, niin sitten sieltä äänestäjiä, kun on haastateltu, niin äänestäjät kysyisivät tästä helposti, että no miksi ei mitään ole tehty viimeisen neljän vuoden aikana, että, että se voi esittää ehkä välttämättä mitään kovin radikaalia, kun sä oot ollut itse vallassa ja herää helposti sitten äänestäjille sellainen kysymys, että miksi nyt sitten tehtäisiin, kun ei ole tehty mitään viimeisen neljänkään vuoden aikana, että, et se on vähän eri sitten, kun Trump ei ole on, on nyt taas ollut, ollut sitten sivussa siitä politiikan teosta, niin se on sitten ehkä se helpompi sieltä ulkopuolelta heittää semmoisia vähän, vähän räväkö, räväkämpiäkin avauksia. sitten tietysti tässä aina, aina täytyy muistaa se, että, että Trump on tietyllä tavalla ottanut itselle tämmöisen hämmentäjän roolin, että, että sitä me ei osata tiedä, että kuinka paljon hän näitä aloitteita tehdessään, niin ne on ihan niin kuin tarkoitus vaan, vaan saada niin kuin hämmennystä ja keskustelua aikaa, vai kuinka paljon hän on niin kuin oikeasti, oikeasti niin kuin miettinyt jonkun aloitteen, että, että Minkä, minkä idea hänen esittää, että onko tämä toteutumiskelpoinen, ja kuka tätä kannattaa, ja tämän tapasi juttuja. Mm. Yksi hyvä lainaus, mitä kuulin tuohon Trumpiin liittyen, niin oli just tämä, että Trumpin kannattajat ottaa Trumpin viestin tosissaan, mutta ei kirjaimellisesti, ja sitten taas Trumpin vastustajat niin ottaa sen kirjaimellisesti, mutta ei tosissaan. Ja, joo, joo. Joo, ja sitten se on, se on tota, tähän liittyy monia, monia, monia muitakin aika, aina aika mielenkiintoisia paradokseja, että et olen on huomannut sen, kun Yhdysvaltaisten kanssa on jutellut, niin myöskin sit se, että, että hyvin moni, moni Trumpi, Trumpia äänestävä, niin, niin, äänestää häntä nimenomaan sen takia, että mitä, mitä hän on niin kuin tavallaan esittänyt näitä politiikkaehdotuksia. että et jopa jopa niin kuin näistä hänen niin kuin kannattajistaan niin en nyt osaa tietysti mitään numeroita sanoa, mutta, mutta huomattava osa on niin sitä mieltä, että ei, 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 ole sopiva presidentiksi, mutta sehän ajaa oikeanlaista niin politiikkaa. Että sitten se, semmoinen niin porukka, porukka tota, mikä siellä Capitolillakin silloin, tai Capitolin valtaukseen osallistui, mille, mille, Trump on tämmöinen niin karismaattinen johtaja ja, ja se on niin kuin, tärkeä se, se hänen niin kuin imakonsa ja retoriikkaansa ja kenen, ke, ketä hän on, ke vastaa, hän hyökkää, niin se on sitten taas ihan eri porukka, kun sitten mä luulen, että se suuri, suuri, suuri niin kuin enemmistö hänen äänistäistään kumminkin äänestää häntä sen takia, että et, tota, hänellä on näitä tiettyjä aloitteita, just, just esimerkiksi tämä rajan, rajan tilkitseminen, niin se on varmaan semmoinen aika iso juttu, että vaikka, vaikka Trumpista ei pidetä henkilönä, niin, niin sitten kumminkin äänestetään häntä sen takia, että kun ajatellaan, että hän, hän sulkee sitten rajan tai ainakin niin kuin pienentää tätä, tätä tuota, rajoilla olevaa ongelmaa. Jossa hmm. Jos sä Trumpin edellispresidentti kautta 16 ja 20, niin onnistuiko silloin Trump hyvin toteuttamaan sitä politiikkaa, mitä hän lupasi ennen niitä vaaleja? No osittain, joo. Ky kyllä niinku tietyllä, tietyissä, tietyissä tilanteissa, jos nyt ajatellaan just näitä tulleja ja, ja sitten tätä veropolitiikkaa. Ja, ja, ja kyllä siellä oli paljon semmoisia elementtejä, mitä hän, mitä hän tota oli, oli luvannut sitten vaalikampanjan aikanakin, mutta mut tietysti rehellisyyden nimissä, niin täytyy, täytyy myöskin se, se tunnustaa, että et se on ollut enemmän sääntö kuin poikkeus, että jokainen presidentti on luvannut, luvannut vaalikampanjan aikana hirveän määrän asioita ja sitten kun on, on päässyt valtaan ja on huomannut, että se Yhdysvaltojen presidentin tavallaan, tavallaan, valta on kumminkin sitten aika rajallinen, että presidentti tarvitsee käytännössä kaikkiin suurimpiin aloitteisiinsa niin, niin tota ja senaatin, senaatin, hyväksynnän, että, että vaikka niin kuin Trump olisi ollut valmis kumoamaan tämän Obaman terveydenhuoltouudistuksenkin, niin, senaattihan sen pisti niin säppiin sen, sen yrityksen ja, ja, ja tota, äänesti, äänesti, sen Trumpin esityksen nurin. Et, et siinäkin mielessä on ehkä vähän va vaikea arvioida sitä, että mitä Trump olisi sitten tehnyt, jos hänellä olisi ollut täysin, täysin vapaat kädet. Ja, ja tämä on vähän semmoista strategistakin peliä, että voi aina tietysti miettiä, että Joskus on myös käynyt niin, että presidentti tarkoituksella tekee semmoisia esityksiä, mitkä he tiedetään, että ne ei tule etenemään ikinä missään, mutta että sillä esityksellä yleensä vaan tehdään se, niin sillä halutaan antaa symbolista arvoa niin kuin esimerkiksi jollekin tietylle äänestäjäkunnalle. Jos tämä tämmöisessä aborttikysymyksessä, niin vaikka, vaikka tota, republikaani, monet republikaanipolitiikot on tien, tiennyt, että, että tämmöinen liittovaltion säädös, mikä kieltäisi abortit koko Yhdysvaltojen alueella, niin, niin niin kaikki sen nyt Yhdysvalloissa tietää, että se ei tule koskaan ainakaan, ainakaan meidän elinaikana toteutumaan. Mutta sitä voi silti ajaa ja ehdottaa jokaisessa, jossa, jokaisessa, vaaliohjelmassa sun muuta, koska ei tarvitse miettiäkään sitä, että mikä, mikä, se seuraus ehkä puolueen kannatukselle olisi siinä tilanteessa, että se toteutuisi, koska, koska voidaan luottaa siihen, että se ei mm. tule koskaan toteutumaan. Et pidetään omia äänestäjiä tyytyväisenä. Niin, Joo. niin. Kyllä, mä muistan Markku Ruotsilaa, kun haastelin, niin hän just toi sen esiin, että, että Trumpil on tavallaan kaksi, kaksi Trumpia, että se esiintyvä Trump ja sitten se, mitä Trump tekee, että niissä on hiukan eri asia. Ja yksi konkreettinen esimerkki tästä oli se, että mikä nyt näissäkin vaaleissa on yksi niistä viestinnällisistä kärjistä selvästi on tämä tämmöisen Woken ja Day näiden politiikoiden vastustaminen ja niin kuin retoriikan tasolla ikään kuin se, sen vastaaminen, että demokraatit on nyt viemässä tätä progressiivisuutta ja antirasismipolitiikkaa ja kaikkea tätä nyt aivan äärimmäisyyksiin, niin sitten taas kuitenkaan Trumpin presidenttikaudella niin ei, ei justiin nämä niin lai, lainsäädännön tasolla sitten kuitenkaan tullut juurikaan muutoksia tä, tämän tyyppisiin kysymyksiin esimerkiksi, mikä taas sitten jälleen kerran on kuitenkin yksi viestinnällinen kärki, mikä 2016kin taisi olla aika vahva, mm, mm. vahva niin. Se on, se on kyllä mielenkiintoista tuossakin miettiä, että, sitten, että millä tavalla äänestäjät esimerkiksi, tai että antaako äänestäjät siis tuommoisille esimerkiksi painoarvoa, että, että miettikö ne edes noin pitkälle, että mitä vaikka edellisellä kerralla on luvattu, ja onko ne toteutunut vai jääkö ne sitten kuitenkin niin paljon esimerkiksi vaan sen kahtia jaon jalkoihin, että se toinen ehdokas koetaan olla niin kaukana. Mitä sä itse ajattelet? No kyllä, mä ajattelin tässäkin kysymyksessä, että se vanha, vanha, tota, vanha Suomessakin usein toistettu, toistettu mantra, että äänestäjän muisti on erittäin lyhyt, niin, niin no se, se, pitää varoan paikkaansa, mutta just sitten tämä vielä tämä Yhdysvaltojen kahtia jakautunut poliittinen kulttuuri ja, ilmapiiri, niin se tekee sitten sen, että, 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 että tota, vaikka se ikään kuin meidän oma mies tai ehdokkaana, niin vaikkei se nyt sitten toteutakaan ikään kuin just sitä, mitä meille on luvattu ja minkä takia me ajatellaan, että me ollaan häntä äänestetty, niin se on kumminkin niin kuin lainausmerkeissä yksi meistä, että se kuuluu siihen meidän omaan, omaan ryhmään ja siihen tukee meidän omaa identiteettiä ja silloin ehkä ollaan, ollaan niin kuin valmiita katsomaan sormien läpi sitten semmoistakin tota, politiikkaa, mikä ei, ei sitten me ihan yksi yhteen annettujen lupausten, lupausten kanssa, että tilanne on vähän muuttunut, että jos ajatellaan vielä, vielä niin 60-, 70- ja 80-lukuun, niin, niin presidenttejä Yhdysvalloissa ehkä enemmän, enemmän niin katsottiin siltä, siltä, kannalta, että, et, et mitä he ovat niin luvannut ja toteuttaako he sitä, sitä politiikkaa. Et, et George Bush vanhempi esimerkiksi otti, otti tota 88 presidenttivaalikampanjansa presidenttivaali kärki, kärki tota, kärjekstään, että hän ei tule mitään uutta veronkorotuksia ajamaan. Ja sitten kun hän kumminkin Yhdysvaltojen huonon taloustilanteen takia, niin niitä veronkorotuksia nyt sitten ehdotti ja ne verokorotukset sitten toteutui, niin tätä pidetään yhtä yhtenä keskeisenä syynä sille, että minkä takia Bill Clinton sitten voitti bussin vuonna 1992. Mä ajattelisin, että tämmöisen vähemmän polarisoituneessa ja vähemmän niin kuin ideologisoituneessa ja vähemmän heimottuneessa poliittisessa ilmapiirissä, mikä oli vallalla vielä tuossa muutamia vuosikymmeniä sitten, niin silloin enemmän niin kuin politiikkoja, politiikkoja katsottiin siltä, siltä tota näkökannalta, että onko se nyt tehnyt sen, mitä ne on luvannut, eikä sitten se, se, siltä pohjalta, että edustaako ne nyt jotain tiettyä identiteettiä tai tukeeko ne ikään kuin jotain tiettyä porukkaa tai vastustaako ne jotain tiettyä porukkaa. Et, et ollaan menty tavallaan tämmöisestä niin asia, asia keskeisestä arvioinnista niin enemmän tämmöiseen imagoarviointiin ja, ja retoriikan tasolla niin kuin tapahtuvaan arviointiin. Minkä voisi ajatella olevan huono? Siis sen takia, koska jos ne poliittiset päätökset, mitä tekee, ei vaikuta niin paljon siihen kannatukseen, niin silloin ikään kuin ei tule palautetta sen perusteella, että millaista politiikkaa tekee, jolloin ei tule tehneeksi niin hyvää politiikkaa. Tai se mm. fokus ei ole siinä, vaan se fokus on nimenomaan enemmän siltä, että miltä asiat näyttää, mm. mikä taas sitten koko kansakunnan näkökulmasta, ja tämä nyt pätee muuallakin kuin Yhdysvaltoihin on tietysti huono asia, että jos tärkeintä on vaan se, miltä näyttää ja se, mitä oikeasti saadaan eteenpäin, niin on toissijasta. Hmm. Sanoisitko sä, että jos vertaa edellisiin 2020 tai sitten 2016 vaaleihin, niin onko tämä polarisaatio mennyt tästä vielä syvemmälle vai ollaanko me ikään kuin saavutettu jo se jakautuneisuuden huippu? No aika, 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 aika samantyyppisiä mun mielestä 2016 ja 2020 sitten nämä tämän vuoden vaalit on, että, että ehkä se ainoa uutuustekijä sitten oli se tavallaan se shokkiarvo silloin 2016, kun, kun Trump nousi ja, ja se oli niin, kuin niin, niin tota uutta ja kukaan ei ollut tottunut sen tyyppisen politiikan tekoon, mitä hän, hän niin kuin harrasti ja harjoitti, niin, niin, niin silloin siinä oli ehkä semmoinen enemmän semmoinen sokkiarvo ja sitä niin päiviteltiin ehkä enemmän mediassa. Nyt siihen on ehkä jo, jo, totuttu, ja, ja niin tota, osataan olettaa, os, olettaa häneltä tietyn tyyppistä käyttäytymistä ja, ja toimintaa, mutta ei, ehkä en, en sanoisi, että siinä, siinä, ollaan, ollaan menty niin hirveästi. No tosin on, on jo, joissakin kysymyksissä ehkä just tämä tää, tää, tää vaalitulosten kiistäminen, et, miten se on niin kuin levinnyt, että, että, sen jälkeen kun Trump, Trump kiisti tämän vuoden 2020 vaali, vaalituloksen, niin sittenhän se tavallaan levisi niin kuin kaikkeen, tai kaikkeen, mutta hyvin, hyvin laajalti niin kuin republikaanien keskuuteen, että kun katsotaan, katsotaan, tässä sen jälkeen tapahtuneita vaaleja, niin, niin yksi sun toinenkin republikaaniehdokas on vedonnut tähän samaan juttu, että jo, nyt mä hävisin kanssa sen takia, että vaalit oli, vaalit oli ikään kuin korruptoituneita tai, tai tota, ääniä oli pimitetty tai semmoiset henkilöt äänesti, ketä ei olisi saanut äänestää sun muuta. Että et, et tämä on ehkä esimer yhtenä esimerkkinä semmoinen, mistä ei vielä 2016 keskusteltu, vaan tämä tuli tämän Trumpin vaalitappion jälkeen ja sitten se on lähtenyt sen jälkeen leviämään koko siihen poliittiseen kulttuuriin. Joo, se on jännä nähdä nyt, että leviksi demokraattien pariin. Siis mä, mä, oon ainakin ollut jo tässä kampanjan aikana Havaitsevina on sen, että periaatteessa molemmille puolille on jo rakennettu ne eväät, että, että jos hävitään, niin miten voitaisiin syyttää toista puolta vaalivilpistä. Mm. Siis että ä, republikaanit on puhunut tästä, että demokraatit ä, tuo niin maahan ihmisiä jo, ja antaa tavallaan, että, että äänioikeus on ihmisille, joilla ei tulisi olla oikeasti äänioikeutta. Tavallaan tämä kortti voidaan sitten vetää, jos Trump häviäisi. Ja sitten mä selvästi myös näen, että – nyt mitä vaikka Elon Musk on tehnyt, näitä että arvotaan, oliko jopa miljoona euroa arvoisia niin palkintoja, jos rekisteröityy republikaani äänestäjiksi, niin tämä esimerkiksi voi olla semmoinen, mitä saa sitten demokraatit voisi vetää, vaikka se ilmeisesti on lainmukaista. Nyt en ole ihan varma, mutta tai se selvinnee tässä, varmasti joku sen haastaa, mutta, mutta tämä on semmoinen asia, minkä varmasti, että jos Harris häviäisi, niin jos demokraatit haluaisi ikään kuin nyt lähteä sitten tähän so sotaan mukaan myöskin kiistämään, niin toi on vain yksi, mitä voitaisiin vetää, yksi kortti. Mm. Joo, ja se on tietysti semmoinen, että et, mistä mis tämmöisestä yleensä keskustellaan ja kannattaa keskustella, niin on, on nimenomaan tämä, että näistä presidentinvaaleista on nyt näissä viime aikoina tullut niin hirveä tasaväkisiä ja ja nyt kun katsotaan mielipidekin tiedosteluja viimeisten kuukausien aikana, niin, niin, vaikka tässä on ollut minkälaista tapahtumaa, on ollut, on ollut Israelin toimia ja on ollut, on ollut Venäjän toimia ja mitä, mitä tahansa presidenttiehdokkaat on sanonut, niin ne kannatuslukemat oikeastaan, ne ei heilahdella juuri millään tavalla, että et se, se, niinku se, skaala, millä ne heiluu, niin, niin Trump nyt saattaa nousta, nousta olla, olla niinku prosentin edellä pohjois ja sitten kahden, kahden tuota kuukauden päästä, niin, niin hän saattaa olla niinku prosentin jäljessä tai, tai tasoissa. Et, et, et sit, kun nämä vaalit menevät niin, tavallaan, niin kuin näin tiukois, niin sit se ehkä luo vielä enemmän semmoista, semmoista insentiiviä ikään kuin, kuin tuota, alkaa kiistämään, koska silloin tapellaan just tavallaan niistä viimeisistä tuhansistakin äänistä. Et jos vaalit olisi aivan selvät, että et, et, että puhuttaisiin niinku satojen tuhansien äänien erosta ja, ja, niinku, ja, ja tota, se, se häviävä osapuoli ja niinku aivan, aivan niinku selkeä ja tappio niin ehkä sit siinä, siinä, tilanteessa niin, niin ei ehkä kannattaisi alkaa, alkaa puhumaan sen perästä, että onko vaalivilppiä tapahtunut sun muuta, koska sitten se ikään kuin se argumentti on aika huonosti jo myytävissä kenellekään, koska sitten se vaatii on niin, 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 massiivisen ja joka puolelle menevän maali, että jos, jos, tota, jos on, saisi käännettyä jotenkin niin pelkästään vaalivilven piikkiin. Niin, ja eikö, tai on ymmärtänyt, että noissakin se on. Yksi syy on vaan se, että koska osavaltioilla on niin poikkeavia käytäntöjä liittyen äänestämiseen, ja siis tämmöinen aika inhimillinenkin tekijä aiheuttaa niitä epäilyjä. Joo. Sitten toinen, mikä tuli mieleen tästä kampanjoinnista, niin mikä tuntuu, että oikein mikä ei sokera enää hirveästi. Et jos nyt miettii, niin tämän kampanjan aikana niin Trump on ammuttu päähän. Tavallaan että sekin tuntuu, että unohdettu jo melkein. No, demokraatit vaihtoehdokas kokonaan neljä kuukautta ennen vaaleja. Ja tuntuu jotenkin, että ajan. Tämmöistä niin tapahtuu, ja t tässä mennään kohti vaaleja, ja ei, ei oikein tunnu, tunnu niin kuin missään suunnilleen. Tämä on mun mielestä yksi kanssa, että tosi, ja en yllättyisi, jos pari viikolla viikolla, nyt kun nauhoitetaan, niin on kaksi viikkoa vaalipäivään, niin vaikka tässä nyt tapahtuisi vielä jotain aika isoakin, niin tuntuu, että mikään ei oikein, oikein olisi enää shokki tässä tilanteessa. Joo, se on, se on tosiaan aika, aika jännäksi, jännästi se tilanne muuttunut kuin ennen vanhaa tai ennen vanhaa ja ennen vanhaa, mutta puhuttiin vielä, vielä, vielä tota, joitakin vuosia kymmeniä sitten, niin ehdokkaat pelkäs, pelkäs viimeisiä vaaliviikkoja, että et suurin piirtein saattoi olla tilanne se, että, että jos viikkoa ennen paljastukin, että toinen presidenttiehdokas ei ole jollekin lastenhoitajalle maksanut veroja, veroja tota, kahteen, kahteen, vuoteen tai, tai tota, siitä lastenhoidosta veroja, niin, niin tota, se, se, saattoi laskea niin kuin kannatusta useita prosenttiyksiköitä. Ja, ja sitten tänä päivänä niin tämmöinen, tämmöinen juttu ei pääsi edes lehtiin suurin piirtein enää. Että et se jotenkin se, että se ihmisten toleranssi on jotenkin muuttunut ihan hirveästi, hirveästi. että et tota, no se varmaan se 2016 vaalit oli yksi semmoinen yksi semmoinen tota vedenjakaja, mutta kyllä sitä oli jo siihen suuntaan liikuttu aikaisemmin, että ei tätä kaikkea voi Trumpin piikkiinkään pistää, mutta jotenkin se, että et, et jo se, että silloin kun tuli tämä 2016 tämä, tämä paljastusnauha, missä, missä Trump tälle, tälle tuota, TV-juontajalle näitä, näitä tuota, alatyylisiä paljastuksia antoi, niin, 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 kaikki tämmöiset veteraanipolitiikan seuraajat oli sitä mieltä, että Tämä on niin tässä, että et ei, voi, ei kukaan presidentti ole koskaan selvinnyt tämmöisestä. Et republikaanithan suurin piirtein, jos muistetaan sitä, mitä silloin tapahtui, niin lähti juoksien karkuun Trumpin ympäriltä ja ajatteli, että, että nyt, nyt on et nyt puhutaan enää siitä, että pystytäänkö me pelastamaan edustajahuone, vaan että meneekö sekin nyt tähän skandaaliin. sitten lopputulos oli kumminkin se, että se ei vaikuttanut käytännössä yhtään mihinkään. Et, et, tosi iso muutos on, on kyllä tapahtunut viime vuosikymmeniä aikana. Miten sä arvioisit demokraattien toimintaa näissä vaaleissa, jos lähtee sieltä tilanteesta, että heillä on Biden – istuvana presidenttinä ja silloin kun Biden oli vielä heidän ehdokas ja sitten aletaan huomaamaan, että Bidenin kunto heikkenee, niin mit, jos, mitä arvioista heidän toimintaa siitä eteenpäin? Onko se ollut järkevää? No mun mielestä, tämä oli aika vaikea, vaikea, tilanne siinä vaiheessa, kun tavallaan tehtiin tämä pakko, valinta ikään kuin huomattiin, että, että tota Biden, jos, jos hän niin kuin pysyy presidenttiehdokkaana ja hän tulee ottamaan niin tappioon, niin mitä sit, niin kuin sen jälkeen tehtiin, niin mun mielestä tavallaan häris otettiin, otettiin niin kuin ehdokkaaksi liian nopeasti ja liian niin kuin kevyin perustein, että et jos mä olisin saanut olla jossakin päättävissä helimissä, niin, niin mä olisin kyllä niin kuin kannattanut jonkinlaista niin kuin ehkä, ehkä tota, ikään kuin puolueen, puolueen niin kuin ydin, ydin, kannattajien ja ympäri Yhdysvaltoja niin äänen kuulemista tai jotain muutakin kuin prosessia kuin se, että nyt se päätettiin ikään kuin kabine, kabineteissa, että, että, häriksistä tulee, tulee, tota, tulee demokraattien ehdokas. Et, et. mun näkökulmasta niin siellä olisi ollut demokraatilla aivan, aivan niin kuin hirveästi semmoisia paljon häristäkin vahvempia ehdokkaita, ketkä olisi Trumpin pystynyt, ei, nyt puhuttaisi yhdestä tai kahdesta prosentista, vaan, vaan puhuttaisi ehkä seitsemästä prosentista kannatuksia. edolla. Siellä oli on esimerkiksi just tuosta republikaanivetosissa vetosissa, niin sanotussa punaisissa osavaltioissa, niin semmoisia hyvin suosittuja kuvernöörejä ollut tässä viime vuosikymmenen aikana, että ketä vastaan Trumpin olisi ollut hyvin vaikea, vaikea tuota kampanjoida. Että että mun mielestä, että Harris valitti niin kuin tässä tilanteessa demokraattien ehdokkaaksi ja näin nopeasti ja näin vähän niin kuin tämmöisellä kabinettipäätöksellä, niin, niin, jos nyt sitten Harris nämä vaalit häviää, niin, niin kyllä siinä on jonkinlainen likapyykin pesu, että menikö tämä nyt ihan sitten nappiin. Kuka esimerkiksi olisi ollut parempi ehdokas, jos yksi-kaksi nimeä mainitset? No, en mä nyt siellä on, siellä on niin paljon, paljon esimerkiksi tämä Steve Bullock, ketä oli, ketä oli Montanan, Montanaan niinku kuvernööri ja, ja tota, kaksi, kaksi kautta Montanan kuvernöörinä esimerkiksi, niin, niin, niin jo, jo, sillä, että jos, jos demokraatti voittaa kaksi kautta Montana osavaltiossa, osavaltiossa ja, ja lähtee, lähtee kuvernöörin virasta hyvillä, hyvillä tota, kannatusluvuilla, niin jos se niinku kertoo, että sitä kaikupohjaa olisi, ollut ehkä rikkoa tätä, tätä, republikaanista koalitiota ehkä vielä, vielä enemmän kuin, kuin tuota, tuolla noin tuolla, ää, häriksellä. Tai, tai sitten täytyy myöskin muistaa se, että, että sitten tuota, kun silloin 2016, kun oli demokraattien esivaali, että siinä oli vastassa Hillary Clinton ja, ja Bernie Sanders, niin, niin tota, mielipidetiedostelut nä, näytti, näytti jossain vaiheessa siltä, niitä harvoja, mitä tehtiin, että Sanders olisi, olisi peitonut Trumpin ihan, ihan mennen tullen. Että et tota, et niin ehdokas, joka, joka niin kuin ihan, ihan, julkisesti kutsui itseään sosialistiksi ja, ja on, on, tota, on, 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 ei ole demokraattisen puolueen varsinainen jäsen, vaan hän on tämmöisen Yhdysvaltojen demokraattisen sosialismin puolueen jäsen, niin niin, tota, niin, hän olisi peitonut Trumpin, Trumpin, paljon paremmin tai selvemmin numeroin kuin Hillary Clinton, koska hän olisi just luonut siihen Trumpin tavallaan työväenluokkaseen kannat, hydin kannattajakuntaan sitä kiilaa sillä, että, että hän olisi vedonnut tavallaan samoihin äänestäjiin. Ja nyt Harris ei pysty vetoamaan niihin äänestäjiin oikeastaan millään tavalla. Hänet mielletään liian tämmöiseksi elitistiseksi ja, ja tota, liian jotenkin jotenkin niin kuin, monestakin näkökulmasta, niin ei häneen, ei, häneen häne samaistua sillä tavalla, että tässä on ollut paljon, paljon niin kuin mun hyviä semmosia ehdokkaita, ketkä olisi ollut, ollut niin kuin, ainakin teoriassa vahvempia kuin, kuin, Harris. Niin, että Harris, Biden, Hillary Clinton, kaikki vähän tämmöistä ikään kuin elittiä, joista on vaikea sanoa, että tai, tai, ikään kuin, että jos joku heistä valitaan, niin sitten että monilla kansalaisilla voi olla se tunne, että nyt, nyt täällä on tämmöinen joku elitiedustaja, eikä, eikä, nimenomaan kansanedustaja. Ja ehkä mahdollisesti päätökset tehdään verhojen takana, eikä kuunnella kansaa. Vähän niin kuin tämän tyyppistä ajatusta vai? Joo, joo, joo. Että jotenkin on, on tota leikitellyt sillä ajatuksella, että, että kun tota, et, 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 et mitä jos tavallaan niin nyt, jos ajatellaan, että Trump on tämmöinen, niin kuin, tämmöinen niin tietyllä tavalla niin globaalissakin mittakaavassa ajateltuna tai lokeroituna niin tämmöinen niin oikeistopopulisti, niin minkä, minkälainen sitä vaalikuviosta olisi tullut, jos siellä olisi ollutkin vastassa niin kuin vasemmistopopulisti. Eli ne olisi niin kuin tavallaan puhunut niin kuin samoista aiheista ja on, on monesta asiasta niin kuin samaa, samaa mieltä ja, ja, miten se olisi niin kuin sekoittanut sitä koko, koko tota vaalikuvioa. Tavallaan, että kun nyt, nyt tämä tehtiin niin kuin Trumpille ikään kuin liian helpoksi, että et, et, et on, on niin helppo, helppo, leimata sen vanhan, vanhan eliitin, mitä vastaan hän nyt on, on se, että 2016 asti niin kuin kampanjoinut ja puhunut, niin, niin jäseneksi, kun jos siihen olisi val, val, valittu joku tämmöinen tämmöinen esimerkiksi tämmöinen, nyt, nyt on tota Montanan osavaltiosta, niin senaat, niin, niin tota, puolustaa tämä John Tester, kenen, niin kuin, kenen tota, perhe on ollut monta sukupolvea maanviljelijöitä, hän on itse niin kuin maanviljelijä taustainen henkilö, niin, niin, niin olisahan hänellä ollut niin kuin ihan erilainen se ikään kuin potentiaalinen kannattajakunta ja mahdollisuus vedota niin kuin ihan erilaisiin ihmisiin. Häntä olisi, niin kuin, maanviljelijänä on ollut aika vaikea, maanviljelijänä, joka tulee Montanasta, niin aika vaikea niin leimata miskään niin kuin jonkun Washingtonin eliitin. eliitin tota. eihän ole, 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 semmoista taustaa ollenkaan. Et, et, et. kyllä tässä olisi ollut monenlaisia muitakin vaihtoehtoja, kun päätyisi sitä risiin. Niin mä en tiedä, haettiinko tässä varapresidentti Tim Walsin kohdalla sitten vähän tämmöistä... Joo, no ihan selvästi, että sillä niin kuin yritettiin sitten vähän paik paikkailla sitä, sitä ja hakea vähän, vähän niin kuin päästä sinne samoille apajille kuin, kuin Trump, mutta mut tota, ei, ei, nyt jos on mielipidetiedostelua kate, katellaan, niin, niin ei tämä nyt ole ainakaan vielä, vielä ole vaikuttanut kovin onnistuneelta, eikä, eikä sillä niin historiallisessa mittakaavassakaan niin katsottuna, niin sillä varapresidentin valinnalla niin harvoin silloin on sit ehkä pystytty kumminkaan paikkaamaan sitä, että, et kyllä niin, kuin niin paljon se Mediahuomio ja muu, niin keskittyy sitten siihen presidenttiin. Ja se varapresidentti jää nyt sitten vähän, vähän sinne taka-alle, että ei tule mieleen kuinka monta vaalia, missä niin varapresidentti olisi merkittävästi vaikuttanut siihen vaalien lopputulokseen. Mm. Ja no on sillä just jänni, koska niissä on ristiriitoja siinä julkikuvassa. Ja sitten jos miettii just sitä politiikkaa, mitä nämä ehdokkaat ajaa. Että siis vaikkapa Trump, Trump joka ajaisi selvästi pienempää verotusta ja kevyempää säätelyä vaikka, niin sehän olisi politiikkaa, mikä, mitä luultavammin hyödyttäisi rikkaita ja varakkaita ihmisiä hyvinkin paljon, kun taas sitten Härisiltä on tullut näitä, itse mä en muista enää tarkalleen mikä veroehdotus se oli, mutta joku tämmöinen, että su suunnilleen rikkaille joku miljardöörivero tai siis jotain tämän tyyppisiä, mitkä ää, voisi niin intuitiivisesti ajatella, että nimenomaan eliittihän ei tykkäisi tämmöisistä, Hmm. Va vaan tämä olisi semmoista politiikkaa, ja sitten samaan aikaan puhutaan, että pitää olla sosiaaliturva ja tasa-arvo ja tämmöistä, että valtion pitää kantaa myöskin liittovaltion huolta kaikista heikoimmista, niin voisi ajatella ikään kuin, että tämä, tämä olisi nimenomaan taas politiikkaa, joka puhuttelisi ikään kuin semmoista pienituloisia ihmisiä vaikka, hmm. mutta sitten todellisuudessa ei mene näin, vaan Trump, Trumpin imago on se niin elitin vastustaja ja ikään kuin se, kansan syvien rivien ääni. Mm. Että, että se on mielenkiintoista, miten on rakentaa esimerkiksi nuo kampanjat ja imagot tuolla lailla. Niin ja miten että tavallaan ne asiakysymykset on just jäänyt sinne ikään kuin ihan, ihan periferiseen rooliin, että, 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 että niin kuin eurooppalaista näkökulmasta katsottuna, niin onhan se jollakin tavalla erikoinen tilanne, että, että jos nyt tähän, tähän Euroopan poliittisen kenttään nämä haluaa niin jotenkin suhteuttaa. Niin meillä on kuitenkin demokraattinen puolue, on, on, on tietyssä mielessä keskusta vasemmistolainen puolue ja sitten republikaalien puolue on keskusta oikeistolainen puolue. Niin sitten kun me katsotaan, että miten nyt on viime vuosina se äänestäjäkunta mennyt, niin itse asiassa tätä keskusta vasemmistolaista demokraattista puoluetta niin kannattaa ne kaikkein varakkaimmat ja kaikkein koulutetuimmat ihmiset. Eli ne porukka, joita Euroopassa kannattaa sitä oikeistoista puoluetta, ja nyt sitä oikeistoista puoluetta Trumpin alla on alettu, ja Trumphan on itsekin yrittänyt tavallaan lanserata, että republikaanien puolue on uusi tämmöinen työväenluokan puolue tai työväenpuolue. Se on työväenpuolue, joka ei kumminkaan aja työväen, tämmöistä perinteistä työväenpuolueiden politiikkaa, ja sitten toisaalta tästä perinteistä työväenpuolueen puolueen politiikkaa ajava puolue, niin sen kannattaa tuoda sitten kaikkea muuta kuin, kuin tuota työväenluokkaisia. Että kyllä tässä niin monia tämmöisiä aika, aika niin kuin, varsinkin tästä suomalaista näkökulmasta katsottuna, niin aika, aika, erikoisen näköisiä ristivetoja ja kuvioita on. Jep. Ja nimenomaan se liittovaltion rooli kai se on keskeinen, että sitä republikaanit nimenomaan halusivat vähentää ja se oman onnensa seppäajatus, mikä semmoisessa vanhassa Yhdysvaltain oikeistossa on ollut, että, että kukin kaikilla niin samat mahdollisuudet, mutta ei puututa, mahdollisimman pieni puuttuminen markkinoihin, niin se on ikään kuin sitä, mikä takaa myös sen työläisen onne. Niin. Ja sitten täytyy muistaa myöskin, että tässä on tapahtunut niin kuin, niin kuin viimeisen puolen vuosisadan aikana aika monen niin kuin, niin kuin demograafinen muutos, että että eihän ne, ne, tota, ne tavallaan ne, ne varakkaat, ketkä, ketkä silloin tuo 1900-luvun alussa kannatti republikaanien puoluetta, niin nehän ei ole niitä samoja varakkaita henkilöitä, ketä nyt painottaa demokraattista puoluetta, vaan esimerkiksi just tämä kouluttautuminen ja ihmisten niin muutos ja se, että, että, ne tämän päivän varakkaat ihmiset on yleensä jotakin huippuasiantuntijoita, ne on, ne on lakimiehiä tai, tai lääkäreitä tai joku muu, ei ne ole enää mitään niin tämmöisiä tavallaan öljy, öljymagnaatteja tai, tai, tai jotain muuta, että et, et sekin on ehkä niin kuin vaikuttaa, koska me tiedetään sitten taas, että, että korkeakoulutus sitten korreloi sen kanssa, että, että äänestetään demokraatteja ja, ja sitten tässä on vähän niin kuin Trump, Trump ajanut itse siinä mielessäkin niin kuin pussiin, että me tiedetään niin väestökehityksestä, että että Yhdysvalloissa se porukka, mikä kasvaa, niin on se, ketä on korkeasti koulutettu. Ja se kun porukka, kenen, kenen, määrä jatkuvasti vähenee, niin on just se matalasti koulutettu. Et nyt Trump on niin kuin, tavallaan köyttänyt itse asiassa tämmöiseen väestön osaan niin, kuin, niin kuin, tota, eläkeläisiin ja, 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 tota, ja pian, pienten, kaupunkien niin kouluttamattomien ihmisiin, jotka itse asiassa niin koko siinä väestömäärässä koko ajan niiden määrä niin kuin, vähenee. Ja sitten taas, kun koulutus, ihmiset yhä enemmän ja enemmän kouluttautui, niin tämä koulutettun porukan, ketkä kannattaa demokraattia, määrä, määrä niin kuin kasvaa. Ja että tästähän onkin monet tutkijat jo tuossa 90-luvulla. Rudy Taxeira muun muassa julkaisi jo silloin tämmöisen kirjan kuin The Emerging Democratic Maturity, missä hän niin kuin sanoi, että tämä väestökehitys johtaa vähäjäämättömästi siihen, että republikaani puolueen niin tavallaan tulee jäämään marginaaliin tai sen täytyy niin ihan radikaalisti muuttua toisenlaiseksi puolueeksi. Että silt, silt, äänestäjät kuolee yksinkertaisesti pois, pois koska semmoiset työt, työt, mitä manuaaliset työt tulee katoamaan ja sitten ne, ne, tota, ne, eläkeläiset, ketä, ketä perinteisesti on äänestänyt republikaania, niin ne sitten taas niin kuin, ihan luonnollisesti tietä, tietä niin kuin, häviää sieltä. Joo, ja just toi Noista töiden häviämisestä, niin se just, että jos se perinteinen oikeistolainen ajatus just siitä, että sillä omalla työllä sä sen vaurauden ja sen keskiluokkaisuuden, niin just se, mikä muutos on tapahtunut vaikka sadan vuoden aikana, niin tämmöiset just nämä manuaaliset työt, hän on siirtynyt pitkälti Kiinaan ja Aasiaan ja sieltä edelleen Afrikkaan ja muualle. Ja sitten taas ne työt, mitä on, niin joko ne vaatii aika korkeat kouluttautumista nykyisin, tai sitten ne on luokkaa, että saat jossain Walmartilla joku hyllyttäjä, mistä mm. ei niin nykyisin makseta semmoista kovinkaan kivaa liksaa enää, mm. Ni, niin toi on kieltämättä, se ainakin vaikuttaa siihen dynamiikkaan, että, että pelkästään se ajatus, että annetaan kaikille ikään kuin vapaat kädet, niin johtaako se automaattisesti siihen, että ihmiset löy pääsee vaikka keskiluokkaan sillä tavalla, Mm, ilman, mm. ilman, vaikka sitä kouluttautumista. Että siitä, että sun osaamistaso nousee koulutuksella, niin on tullut edellytys yhä niin kuin useampiin keskiluokkaisiin töihin. Mm. Niin toi, sellaisena ehkä pohjamuutoksena, mitä on sitten taas politiikan alla ikään kuin siellä talouden tasolla tapahtunut ja kehityksen. Mm, mm. Tietysti tässäkin, tässäkin tota, öö niin kuin vanha sanonta, että kehitys kehittyy, kehittyy niin, niin sitähän ei koskaan tiedä, että esimerkiksi nyt, nyt on jo, jo tota pitkä aikaa puhuttu siitä, että myöskin ne, ne, tota, ne perinteiset keskiluokkaiset ja jopa niin kuin ylemmän keskiluokan työt, juristit ja, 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 lääkärit sun muut, mitä tuossa äsken oli puhetta, niin, niin nämä tekoälyt sun muut automaattisoitsaatiot saattaa saat, saat tehdä niin myöskin niiden työn tässä niin kuin seuraavien vuosikymmenien aikana. Niinku tota, olemattomista. Ja niiden työt saattaa myöskin kadota. Et, et se, että kun tämä, talouden tilanne ja murros, murros on niin, niin nopeata, niin, niin, se, että miten nämä puolueet pysyy perässä ja, ja miten ne pystyy niinku, ikään kuin sitä omaa identiteettinsä näin nopeassa tilanteessa tai nopeasti muuttuvassa tilanteessa ikään kuin mu, muokkaamaan ja, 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 just sille, että sitä Jää, jää, tavallaan tämmöinen aamuruskon puolue, keneltä kannattaa kuolee alta pois, niin, niin, kyllä tässä on hyvin erilainen tilanne kuin sitten, sitten 50-60-luvulla, kun, kun, kun tuota, tiedettiin suurin piirtein, kun itsekin on lukenut noita 50-luvun amerikkaisia lehtiä, niin se oli, se oli ihan niin kuin, niin kuin, Suomessakin siihen aikaan, niin itsestään selvää, että kun sä sait sen hyvän, hyvän tehdastyön esimerkiksi tai, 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 tai jonkun linja esimiehen tehtävä jossain tehtaassa, niin kyllä sä sait siinä olla koko, koko tuota, eläkkeelle pääsyyn saakka, niin se, se tietyllä tavalla luo aika erilaisen poliittisen kulttuurin ja erilaisen sitoutumisen johonkin, johonkin puolueeseen ja, ja myöskin luo poliittisen puolueelle semmoisen pysyvämmän ja vakaamman ikään kuin kannattaa pohjan, kun sitten semmoinen, että sä huomaat, että se sun sun kannattaa pohja, niin niiden työt vähenee koko ajan ja ne muuttaa pois suuriin kaupunkeihin ja niin poispäin. Ja toi just voi sanoa, että tai voi ottaa perustelun poliittisen näkemyksen, mitä vaikka monet republikaaneissa varmaan nykyään ottaa, että globalisaatio on ikään kuin mennyt vähän liian pitkälle ja sitä pitäisi rajoittaa just nämä tullipolitiikat ja tämmöisen vaikka ulkopolitiikassa tämä isolaation linja niin se on ihan perusteltu, joku voi semmoisen ottaa, mutta et samaan aikaan voi kuitenkin ihan kiistat sanoa, että vaikka viimeinen sata vuotta, niin kyllähän Yhdysvallat on ollut tämmöisen globaalisaatio ja globaalin markkinatalouden ehdottomasti niitä voittajia ja niitä mm. suurimpia voittajia. Mm. Ja nimenomaan se koko kansakunnan vauraus on pitkälti äh, synnytetty myös näillä äh, kauppasuhteilla ja sillä, että tuotanto on siirretty halvempiin maihin ja yhdysvaltalaiset on ollut niitä osakkeenomistajia, jotka on sitten ne voitot mm. Mm. ja saanut niitä edullisella niitä hienoja puhelimia ja vaatteita ja kaikkia tuotteita. Hmm. Et sit taas toi, ja ei varmaan tota tietenkään se joku ää, niin Yhdysvalloissa asuva työläinen äänestäjä tavallaan mieti, eikä ei voi tietenkään vaatikkaan miettiä, mutta että et, et samaan aikaan vaikka äänestäjäryhmässä voisi tuntua, tosi ha, että on ollut tosi haitallista tämä kehitys, koska työpaikat on lähtenyt, on sitten ikään kuin kiistatta kokonais, kokonaistaloudelle, kokonaisuutena Yhdysvalloille. Se on ollut niin kuin äärimmäisen voitollinen juttu. Mm, mm. Joo, ja tietysti tullaan myöskin sellaisiin kysymyksiin, että mikä on koulutusjärjestelmän taso ja miten, miten, tota, miten, miten tota, minkälaista koulutusta suurimmalle osalle väestöä annetaan. että me ehkä otetaan Suomessakin usein, usein, usein ajatella, että, että joka maassa on samanlainen suurin piirtein peruskoulusysteemi kuin kuin täällä, että, että, sekään ei ole välttämättä ihan itsestään selvää, että siellä perus, perusäänestäjät osaa katsoa näitä asioita, asioita sillä tavalla, että, että eihän siinä välttämättä tarvita mitään taloustieteen tutkintoa, kun tietää sen, että, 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 jos me nyt kaikille Kiinasta tuleville tavaroille lätkästään 40 prosentin, prosentin tullit, niin siis sehän tulee johtamaan siihen, että, Yhdysvaltalaiset kuluttajat ampuu itseään oma, omaa jalkaa, heidän tuotteiden hinnat siellä kasvaa. Jos, jos, se, tota, jos sen kiinalaisen tuotteen hinta kasvaa se 40 prosenttia, niin amerikkalainen kuluttaja maksaa lisää. Sitten jos se kiinalainen firma jättää kokonaan tulematta Yhdysvaltojen markkinoille ja ja, ja, ne amerikkalaiset kuluttaa, että joutuu firmoilta, niin niillä on myöskin amerikkalaisten niin työvoimakustannukset sun muut, eli, eli, jälleen on kallista. Ja sitten toisaalta taas valitetaan siitä, että inflaatio laukkaa ja, ja hinnat on korkeat. Et ei tässä yhtälössä niin kaikki, kaikki niin kuin ihan tämmöisellä maalaisjärjellä ajateltunakin me, me niin ihan, ihan, yksi, yksi yhteen. Et, et, et ei mun mielestä voi, voi niin kuin yhtä aikaa sanoa, että että, että, voidaan inflaatiota radikaalisti vähentää ja samaan aikaan pistää niin rajat kiinni ja, ja kaikki, kaikille tuotteille hirveät tullit ja määrätä, että, että tota kaikki tehdäänkin nyt tästä eteenpäin Yhdysvalloissa, että ei se, se yhtälö, niin se, se ei niin kerta vaan toimi. Jep. miten sä näet maahanmuuton merkityksen näissä vaaleissa? Sehän on ollut yksi isoja kysymyksiä No kyllä mä näen sen, sen niin kuin se on yksi niistä keskeisistä jutuista, minkä, minkä takia niin kuin Trumpilla on se kannatus kuin mikä hänellä on ja, ja, ja jo, jo, sekin niin kuin kertoo tavallaan siitä sen, sen tota, kysymyksen tärkeydestä, tärkeydestä perus, äänestäjälle on se, että Trumphan on vienyt tätä keskustelua aika pitkälle ja nostanut tämän kysymyksen niin kuin, kansalliselle agendalle ja nyt sitten on, häriski on, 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 joutunut ottamaan aika kovia, kovia linjauksia, paljon kovempia kuin mitä, mitä tota muutama kymmenen vuotta sitten olisi, olisi tehty. että et esimerkiksi tämä republikaania ja demokraattien pari vuotta sitten neuvottelema tämä aika, aika tiukka, tiukka siirtolais mikä sitten kumminkin kaatui, niin, niin, niin hän on esimerkiksi ilmoittautunut, ilmoittanut, että hän on kannattaa tätä, tätä esitystä, että, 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 että kyllä Trump on ajanut nämä kummatkin ehdokkaat tavallaan aika, aika tiukkaan siirtolais, siirtolaispolitiikkaan taakse just, just, siltä pohjalta, että, että sille nyt näyttää olevan, olevan, olevan sen tyyppiselle politiikalle niin kuin aika paljon kannatusta niin kuin läpi, läpi puolueen rajoja. Niin sä, että riippumatta siitä valitaanko Trump vai Harris, niin siirtolaispolitiikka tulee kiristymään? Tulee, tulee ilman muuta. Kyllä mä luulen, luulen että, että, se, että miten se tulee kiristymään ja mitä tarkalleen ottaen tullaan tekemään, niin, niin se varmaan tulee poikkeamaan. Ei, ei, en usko, että ihan samanlaista politiikkaa tullaan näkemään, että on se, on se Trump vai Harris, mutta, mutta, mutta ei, tämä, ei tämä nykytilanne tule kyllä jatkumaan. Mm. Ja tuossa taas huomaa se eron sitten puolueiden viestintää tai kampanjoiden viestintää, että et, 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 jos lukee vaikka republikaanien kampanja, niin tietenkin se ku kuva, mitä maalataan, on, että demokraatit ajaa, avaa suunnilleen kaikki rajat ja näin. Ja sitten tietenkin demokraateilla päinvastoin, että ihmisoikeuksia ei enää noudateta siirtolaisten osalta, jos republikaanit tulee valtaan. Todellisuus on sitten vähän eri. että Ne ei välttämättä niin paljon eroa ne linjat, mitä aina esitetään näissä kampanjoissa ja viestinnässä. Niin ja sitten tavallaan ehkä, ehkä, joudutaan käyttämään vähän erilaisia sanakäänteitä nyt on ihan senkin takia, että, että me tiedetään, että, että, että esimerkiksi latino, latinoäänestäjien enemmistö kannattaa demokraatteja, niin, niin, tavallaan eihän he voi lähteä ihan mille tahansa sille Trumpin re retoriikalle, koska, koska sitten se porukka kyllä kaikkoo sieltä sieltä puolueen takaa, että et, et, et se, et miten näitä niin sanotetaan ja mille äänestää ryhmälle, niin, niin siinä joudutaan, joudutaan ehkä niinku demokraattien puolella varsinkin taiteilee vähän, vähän semmoisella trapetsilla, että, että, joudutaan sille yhdelle porukalle painottamaan niitä kiristyksiä, mutta ei, ei sitten voida mennä ihan semmoiselle radikaalille linjallekaan, mitä Trump on vetänyt, kun sitten taas Trumpilla ei ole tätä huolta, että hän voi, voi sitä radikaalia retoriikkaa Fiilillä, kun hänen ei tarvitse niin pelätä, että sieltä, sieltä jotain äänestäjiä sen takia katoaa. Mm. Nyt jos sitten menee, palaa vähän siihen alkuun ja sitten Trumpin ja Harrisin kontekstissa, niin mikä sun arvio on, että mikä olisi nyt se keskeinen ero, että jos Trump valitaan tai Harris valitaan, niin mikä nyt sitten on, tai mihin kaikkeen tällä uudella presidentillä on nyt sitten selvä ää, vaikutusvalta ja mihin tavallaan ne hänen kyvykkyydet pääsee koskettamaan ja ehkä vaikeasti muotoiltu kysymys, mutta tavallaan, että mitkä on semmoisia alueita, mihin ei luultavasti tule muutosta ja mitkä taas on niitä kysymyksiä, missä hyvinkin paljon sitten eroais, riippuen kumpi nyt valitaan. No se me nyt joka tapauksessa tiedetään, että kävi tässä presidentinvaaleissa oikeastaan mitä tahansa, niin niin nuo kongressin valtasuhteet, niin, niin, niissä tulee todennäköisesti pientä, pientä tota, että se voi olla, että republikaanit säilyttää edustajahuoneen enemmistön tai, tai sitten se menee ihan niukasti demokraateille ja, ja, nyt näyttää siltä, että senaatti menee, menee republikaaneille, eli, eli, eli tota, nyt siinä tilanteessa on vaikka, että häriksestä tulisi presidentti ja on, on hyvin suuri todennäköisyys, että hänellä on, onella on vastassa siellä, siellä tota, republikaanivetonen vetonen, tota, kongressi, niin, niin, se hänen liikkumatilansa on sit siinä aika, aika pieni, jo, joihinkin kompromisseihin on, on, on varmaan, että hän saa jotakin tavoitteitaan läpi, mutta mut hyvin vähän, että et ei kannata odottaa, että et ainakaan mitään niin näitä, näitä tota, vaalilupauksia, mitkä, mitkä, on selvästi ristiriitaista niinku republikaanien vaalisanoman kanssa, niin niitä, esimerkiksi jotain radikaaleja tota, ympäristö, ympäristöuudistuksia tai muuta, niin ei, ei varmaan tule toteutumaan, jos häriksestä tulee presidentti. Ja sitten taas, jos Trumpista tulee presidentti ja hänellä on, on, on se, tota, se et, nyt todennäköinen tota, enemmistöinen kongressi siellä, siellä tota, työskentelyparina, niin, niin hänen mahdollisuudet on sitten paljon paremmat saada näitä omia omia tota, aloitteitaan ikään kuin, ikään kuin tota, läpi. Et vähän niin kuin ollaan siinä, samassa tilanteessa, kun oltiin 2016, kun Trumpista tuli presidentti ja hänellä oli, oli Rebubalani vetonen, vetonen tota, kongressi siinä kaksi ensimmäistä vuotta, niin silloin hän, hän sai niitä aloitteita, aloitteitaan aloitteita, niin huomattavasti paremm, paljon paremmin läpi kuin sitten se kongressi, kun meni, meni ää, demokraattien käsin niin siinä Trumpin kauden puolessa välissä, niin kyllä siinä laski sitten Trumpinkin tavallaan lainausmerkeissä tehokkuuspresidenttinä. President, hmm. Mitä mieltä sä oot tästä väitteestä? Donald Trumpin valinta olisi uhka Yhdysvaltain demokratialle? No se, mitä mä oon lukenut, lukenut on Trump-elämänkertoja, josta useat on kirjoittanut semmoiset vielä henkilöt, ketä on niin tuntenut Trumpin 180-luvulle saakka, niin mun mielestä kaikissa niissä on semmoinen yhteinen sanoma, että, että ei, ei, Trump ole mikään tämmöinen niin kuin, niin kuin perinteinen diktaattori, et, et Trumpilta esimerkiksi puuttuu tämmöinen aika, aika täydellisesti kyky ajatella strategisesti ja pitkällä tähtäimellä ja, ja tämmöinen itsekuri toteuttaa jotakin tiettyä, tiettyä suunnitelmaa, mitä tämmöisillä klassisilla, klassisilla diktaattoreilla aina Hitleristä ja Stalinista asti on ollut tämmöistä tietynlainen niin kurinalaisuus ja tietynlainen linja, mitä he on niin kuin sitten noudattanut. Et ei, ei en, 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 ollenkaan usko, että Trumpista tulee mikään, mikään tota diktaattori ja, ja, tuleeko hänestä tämmöinen autokraattinen johtaja, niin sekin voi, voi, voi olla tota, vähän niin kuin kiikun kaaku, mutta sen sijaan, mitä, mitä, mitä tämmöiset Trumpin tunteneet henkilöt on painottanut, että, että mitä voi tapahtua, niin on se, että, että Trump yleensä, että hänellä on koko uransa aikana semmoinen vähän linja, että kun hänelle on tullut tämmöisiä on sitten liike-elämässä tai, tai millä tahansa elämän osa-alueella tämmöisiä ikään kuin lainausmerkeissä vihamiehiä, niin hän, hän, muistaa kyllä tällaiset tapaukset niin kuin vuosikymmenien päähän ja, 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 sitä on puhuttu paljon, että tämmöistä voi tapahtua, että, että Trump lähtee tällä toisella kaudella näiden niin kuin, ikään kuin, ketä nyt on häntä, häntä oikeussaleihin sun muihin raahannut, niin näiden, näiden niin kuin, perään ja, ja, tämmöiseen eräänlaiseen lainausmerkeissä niin koston politiikkaan, että hän aikaa tämmöisiä niin kuin, omia, omia ikään kuin patoutumia sitten ja on, on ehkä niinku niistä kiinout, kiinnostuneempi kuin sitten varsinaisesti yhteiskuntapoliittisten uudistusten ajamisesta, mutta mut, tämä on ihan, ihan puhdassa spekulointia eikä, eikä ole niinku mun näkemys, vaan, vaan, ehkä niiden, ketä sitten Trumpia on pitempään seurannut, niin he, he, he on tämmöistä niinku ajatellut, että tämä on todennäköisempi skenaario, just tämä Ikään kuin lähdetään tämmöisiä vanhoja kaunoja maksamaan potut pottuina enemmänkin kuin että hänestä tulisi nyt joku klassinen, klassinen diktaattori. Missä luulet, että toi väite sitten on, tai miten sitä perustaa, kun toihan on aika usein tulevasta Siis tämä huoli siitä, että jos Trump valittaisi, niin suunnilleen joku fasismi olisi sitten seuraava askel. No siinä varmaan sekoitetaan se, se mistä tuossa oli äsken puhetta, se, että mitä Trump sanoo ja mitä sit Trump varsinaisesti tekee. Et, et näit, näin, näitä ei nyt ehkä ihan kannata sekoittaa, että, että kyllähän käyttää, käyttää tota aika värikästäkin kieltä monesti, monesti ja, ja muuta, mutta mut se, että, että muuttuuko se sitten niin kun käytännössä teoiksi, niin, niin olisin aika, aika tota epäileväinen sen suhteen, että että tota, vaikka hän nyt kuin, kuin ikään kuin puhuu kun diktaattori, niin, niin tota, ei meillä nyt sitten kumminkaan, jos ajatellaan nyt tätä hänen ensimmäistä presidenttikautta, niin ei siellä kumminkaan nyt sitten mitään niin radikaalia tapahtunut kuin mitä ehkä ne puheet olisi voinut antaa olettaa. Hmm. Entä mitä mieltä saat tästä väitteestä, että jos Kamala Harris valitaan, niin nämä on viimeiset vaalit Yhdysvalloissa? No, sekin on, on tota, tietysti vaikea kysymys. Tunnistatko muuten, kuka tuon väitteen on sanonut? En, en taida ihan, ihan suoraan. Se oli Elon Muskin yksi postaus, mikä oli minusta ihan huvittava kieltämättä. Ja. ja no, nyt voi, sanotaanko nyt no vaikka näin, että jos, jos nyt Kamala Harris valitaan, niin mun kaikkein niin mielenkiintoinen kysymys on se, että mitä, mitä niin kuin Trump siinä tilanteessa tekee. Et, et tota, et kaikki se, mitä me tiedetään Trumpista, niin, niin ei anna mitään viitteitä oikeastaan siitä, että hän nyt vaan niin sanoisi siinä tilanteessa, että, että pitäkää, pitäkää tunkinne ja mä, las, mä lähden tänne, täältä niin golffaamaan, golffaamaan Floridaa ja, ja that's it. Vaan et kyse, kyse niin se, että kyllä se, että, jos nyt Harris valitaan, niin, niin kyllä tässä voi olla niin pitkä taistelu ja, ja Trump voi, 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 millä, millä keinoilla tahansa yrittää ikään kuin päästä takaisin, takaisin siihen vallankahvaan. Ja sitten täytyy muistaa se, että vaikka siellä Trumpilla ehkä voisikin olla semmoinen, semmoinen ajatus, että, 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 tota, että saat, saitte nyt sen sitten, että mitä, mitä tila sitten, että, että, ei ole sitten enää mun huoli, että mitä tulee maalle tapahtumaan, niin, niin mitä tämä ydin kannattaa kunta, mikä, mikä niin kuin, mikä ei välttämättä ole suuri, se voi olla ihan satoja tuhansia tai, tai, tai muutama miljoona, tai kaikkein fanaattisin tota, kannattajakunta, mitä, mitä, me nähtiin silloin kapitolivaltauksesta, niin kuinka paljon tämä porukka on enää niin kuin tavallaan Trumpin siinä, siinä niin kuin lainausmerkeissä niin kuin käskyvallan alasena, että siellä voi spontaanisti joku lähteä kapinaan, kapinaa siinä tilanteessa, jos heille on kerrottu tässä nyt parin vuoden ajan, että vaalit on, vaalit on täysin niin feikkeitä. fake ja tuota, Trump on todellisuudessa voitti 2020 ja nyt, nyt sitten hänet vietään taas se, et, että et kyllä se voi olla aika, aika monimutkainen vyyhti, sit, mitä, mitä, voi tapahtua, jos Harris valitaan. Niin yksi, mihin tuolla kai viitattiin, oli se, että siis, jos Harris voittaisi, niin demokraateilla olisi joku tämmöinen strategia, että näihin vaan kielen osavaltioihin otetaan niin paljon siirtolaisia, että se niiden demografia muuttuu niin paljon, että jatkossa ne on sitten ikään kuin demokraattia aluetta. Hmm. Mutta sitten mulla herää tuossa se kysymys, että no eihän se mikään automaatio, että jos sä oot siirtolainen, sä, sä demokraatteja. siis, et, ei, et, ihan yhtä ei. hyvin, tai ja siis monet siirtolaiset tulee, siis varsinkin jos ne tulee sieltä Meksikosta ja muualta, niin ne on lähtökohtaisesti konservatiivisempia kulttuureita kuin mitä taas tämmöinen demokraattien liberaalipolitiikka. Niin siis, että vaikka demokraateille olisikin joku tämmöinen suunnitelma, tai vaikka suunnitelmaa, vaan ihan normaalin politiikan seurauksena sinne tulisi paljon niin kuka sanoo, että ne äänestää demokraatteja? Yhtä hyvin ne voisi äänestää. Juu, ei se, ei se mikään automaatio. Me, me, tiedetään se nyt jo, että, että Latinalaisesta Amerikasta katolisista maista, niin missä, missä mitkä on, on, on niin kuin huomattavasti uskonnollisempia monet maat kuin esimerkiksi Yhdysvallatkaan tai puhumattakaan Euroopasta, niin, niin siellä se katolisen kirkon vaikutus on suuri ja, ja me tiedetään jokainen, mikä katolisen kirkon kanta on esimerkiksi aborttikysymyksen sun muuta, että ei se nyt ole mikään automaatti, että, että demokraatit voi laskea, että jokainen, jokainen latino automaattisesti sitten äänestää heitä. Sitten me tiedetään myöskin sitten se, että, että näistä siirtolaisryhmistä, ketä on Yhdysvaltoihin ikään kuin tullut, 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 vaikka, vaikka tuota köyhinä, niin sitten, sitten muutaman sukupolven päästä, kun, kun tuota, tavallaan heidän lapset sitten pääsee yliopistoihin sun muihin, niin eihän, sen, eihän niin siinä niin ajatuksena, että he pysyisivät ikään kuin automaattisesti aina köyhinä ja, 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 ja huonosti koulutettuina, mutta, mutta käytännössä on tapahtunut sit, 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 sitä, että et, et, et tuota, sitten kun joku ryhmän, ryhmän, koulutus on kasvanut ja sosioekonominen asema on muuttunut, niin myöskin se äänestyskäyttäytyminen on muuttunut. Et ei, se, ei se tarkoita, että joku, joku tuota, siirtolainen, joka, joka, nyt sitten aluksi, aluksi kannattaa demokraatteja, niin, niin, ehkä sitten 30 vuoden päästä ei kannattaa demokraatteja. Mm. Joo, tähän loppuun, niin tosiaan nyt kun on kaksi viikkoa vaaleihin, niin kumpi sinun arvioiden mukaan voittaa presidentinvaalit? Se on, tätä on kysytty usein multa ja mä joka kerta sanonut, että, että kun kolikkoa heittäisi, niin se olisi ehkä, ehkä tota, saataisiin kaikkein luotettavin tulos. että, että ne on, ne on, niin, niin, niin vaan ja ollut, ollut, tosiaan useamman kuukauden ajan niin, pienet, että, mennään ihan, ihan reippaasti aina sen virhemarginaalin sisään, että, että mitä tahansa voi tapahtua ja, ja tota, en, en, en uskaltaisi kyllä pistää kummankaan, tota, ehdokkaan puolesta rahoja, niin mutta mut, jotenkin mulla semmoinen tunne on, että, että tota, ehkä siinä Trumpilla on kumminkin pikkunen, pikkunen tota semmoinen, semmoinen etulyöntiasema just sen takia, että hän nyt tulee ikään kuin lainausmerkeistä oppositiosta ja hän, hän nyt tässä tilanteessa edustaa sitä muutosta ja, ja, ja tota, hän voi niin kuin esi, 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 esiintyä, esiintyä tavallaan näiden nykyongelmien korjaajana. Ja, ja, ja sitten toinen mikä tekijä on se, että hänen, hänen ehkä tämä äänestäjäkunta voi, voi sitten olla tämmöistä niin kuin motivoituneempaa, niin kuin Amerikassa sanotaan, lähtemään vaaliuurnille, että et, et, tota, härisin äänestää. Ehkä voi mennä sitten, se suuri motivaatio voi olla se, että he menevät äänestämään, ettei Trumpista tulisi presidentti, eikä välttämättä niinkään häristä, häristä, mutta 50-50, mutta sanoisin, että kyllä tässä niin kuin Trumpilla hienoinen, hienoinen etulyöntiasema on. Niin nyt on ainakin vedonlyöntikertoimet on Trumpilla vähän laskenut. Tosin niistäkin joku esitti väitteen, että se on joku miljardööri mennyt manipuloimaan niitä. Että laittanut jotain megavetoja, jotta saataisiin näyttämään siltä, että Trump on nyt todennäköinen ja jengi menisi äänestää. Joo, joo. Näitä eri, eri salaliittoteorioita liikkuu kyllä tässä vaalialla. Joo, ja tietysti siinä, se on kaikissa aina se oletus, että ikään kuin ihmiset olisivat jotain numeroita tai karjaa, että jota pystyisi ohjaamaan joku joku Mastermind, jostain kaukaa siirtämään, kun sakki, sakki tota, mm. ukkoja, mutta eihän se tietysti käytännössä nime. Niin Hyvä. Kiitos haastattelusta Markus Kandalla. Kiitos.